Linksoftin puheentunnistusohjelmisto mahdollistaa tietojen sanelemisen kirjoittamisen sijasta ja nopeuttaa saneluiden käsittelyä. Puheentunnistusohjelmiston avulla luodaan automatisoitu työnkulku, jossa sanelu ensin puretaan tekstiksi ja sitten tarkistetaan. Sanelu lähetetään tunnistimelle työasemalta sanelulaitteen tai mikrofonin kautta tai aikaisemmin äänitetystä tiedostosta. Saneluprosessin yksinkertaistamisen ansiosta lausunnot ovat nopeammin käytettävissä. Linksoftin puheentunnistusohjelmisto on laite- ja järjestelmä riippumaton. Seuraavaksi kokeilemme, kuinka tunnistus toimii käytännössä. Ei nestettä vapaassa vatsaontelossa piste. Maksa kooltaan ja muodoltaan tavallinen pilkku ei pesäkemuutoksia piste. Sappirakko säännöllinen pilkku kivetön piste. Ei sappiteiden dilataatiota piste. Haima pilkku perna ja munuaiset tavalliset piste. Lisämunuaisseudussa ei ekspansioita piste. Para-aortaalisesti tai para-iliakaalisesti ei ole imurauhas suurentumia piste. Virtsarakko tavallinen piste. Toinen vaihtoehto on eräajotyyppinen, jossa valmis sanelu lähetetään kerralla tunnistettavaksi suoraan sanelulaitteesta. Linksoftin puheentunnistusohjelmisto perustuu suureen tekstimassaan, joka on kerätty terveydenhuollon teksteistä ja potilaskertomuksista. Linksoftin puheentunnistusohjelmisto perustuu puheentunnistusteknologian nykyaikaisimpiin menetelmiin, joihin on yhdistetty suomen kielen vaatima taivutusmuotojen erikoiskäsittely. Sanelutulos ei aina ole 100% oikein, vaan virheitä saattaa aiheutua esimerkiksi taustamelusta tai epäselvästä sanelusta. Teksti vaatii siten tarkistamista ja pientä muokkausta. Tunnistustulosta voidaan parantaa sekä puhujakohtaisella että aiheenmukaisella räätälöinnillä. Parhaan tuloksen saa yhdistämällä sanelutuloksen jatkokäsittelyyn terveydenhuollon tekstien tarkistamiseen tarkoitetun Linksoft Proofreader for Health and Clinical Texts -tarkistimen. Linksoftin puheentunnistusohjelmisto voidaan liittää osaksi terveydenhuollon toiminnanohjaus- ja potilastietojärjestelmiä. Automaattinen sanelun purku nopeuttaa potilaan hoitoprosessin etenemistä ja vapauttaa terveydenhuollon ammattilaisten resursseja potilastyöhön. Saneluiden puhtaaksi kirjoittamisen kustannukset pienenevät selvästi. Tunnistin ja tarkistin tuovat terveydenhuollon teksteihin yhdenmukaisuutta ja ymmärrettävyyttä. Kiitos mielenkiinnostanne.